Kieli- ja kulttuuritietoisuuden opas Mikkelin kaupungin varhaiskasvatukseen ja esiopetukseen syntyi avuksi tukemaan kieli- ja kulttuuritietoisen opetuksen järjestämistä. Kielitietoisuus on avain lapsen kielelliseen kehitykseen ja oppimiseen, ja siksi se onkin tärkeää huomioida myös varhaiskasvatuksessa. Myös toimintaamme ohjaava asiakirja Varhaiskasvatussuunnitelman perusteet eli tuttavallisemmin VASU ohjaa kielitietoisen opetuksen järjestämiseen. Kielen kehityksessä on monta eri osa-aluetta. Vuorovaikutustaidot, kielen ymmärtämisen taidot, puheen tuottamisen taidot, kielen käyttötaidot, kielellinen muisti- ja sanavarasto sekä kielitietoisuus. Avaamme näitä taitoja hieman ja kerromme, miten aikuinen voi tukea lapsen kielen kehitystä. Vuorovaikutusta tukiessa aikuinen on läsnä ja valmiina lapsen viestejä varten. Aikuinen tukee lapsen kiinnittymistä ryhmään, tukee leikkitaitoja ja luo turvallisen ja ystävällisen ilmapiirin. Aikuinen tukee lasta kuvatuen ja toiminnallisten menetelmien avulla. Puheen ymmärryksen kehitystä aikuinen tukee ohjaavan puheen ja selkeiden, lyhyiden ohjeiden avulla. Myös toiminnan sanallistaminen ja tarkat ilmaukset ovat tärkeitä. Aikuinen tukee ymmärryksen kehittymistä myös esimerkiksi tukiviittomien ja pikapiirtämisen avulla. Puheen tuottamista aikuinen tukee kannustamalla jutusteluun ja kielenkäyttöön arjen tilanteiden yhteydessä, esimerkiksi ruokailuhetkillä. Myös esimerkiksi keskusteleva lukeminen tukee puheen kehitystä. Lapsi oppii kieltä yhdistämällä oppimansa sanaston ja fraasit eri tilanteisiin, esimerkiksi numerosanat osaksi pelejä, kotileikkisanaston osaksi kotileikkiä, paikan käsitteet osaksi rakenteluleikkejä, värit osaksi piirtämistä ja niin edelleen. Myös kuvin tuettu struktuuri auttaa lasta yhdistämään sanat osaksi päivän eri toimintoja. Laaja-alainen oppiminen tukee lasten kielen kehitystä, ja kieli- ja kulttuuritietoisen kasvatuksen lähtökohtana onkin lapsilähtöisyys, toiminnallisuus ja leikki. Kielten rikas maailma osa-alueessa tutustutaan erilaisiin kieliin, leikitellään kielellä, keksitään ja kuunnellaan tarinoita. Lapsille luetaan ja heitä kannustetaan tutustumaan kirjoihin. Kirjallisuus valitaan oppijoiden taitotasoa vastaavaksi. Myös erilaiset riimit ja runot ovat oiva tapa oppia kieltä. Monet luovat menetelmät tukevat kielen oppimista. Keholliseen ja kuvalliseen ilmaisuun pääsevät osalliseksi kaikki kielen taitotasosta riippumatta. Musiikissa rytmi tukee sanarytmien oppimista ja melodia tukee sanojen hahmottamista. Tutkiminen ja lähiympäristöön tutustuminen tukevat sanaston laajenemista, käsitteiden oppimista sekä matematiikan kielen opettelua. Ympäristö tutustuttaa luonnontieteen ilmiöihin ja niihin liittyviin käsitteisiin ja sanastoon. Toimiessamme arjessa ja tutustuessamme lähiympäristömme retkikohteisiin kasvatamme ymmärrystä tilannesidonnaisesta kielestä ja paikkoihin sekä tilanteisiin liittyvistä tavoista. Esimerkiksi uimiseen tai leikkiin liittyvä sanasto opitaan parhaiten näiden tilanteiden yhteydessä. Vahva kielitaito on perusta lukutaidolle, sosiaaliselle vuorovaikutukselle ja monipuoliselle oppimiselle. Siksi meille on luotu kieli- ja kulttuuritietoisuuden opas.